Stella. Rätti on Parson Russellin terrieri. Rätti edustaa Lappeenrannan agility-urheilijoita ja tämä koira on tämän viikonlopun yöttömän yön agility-kisojen ikänestori, eli rätillä on ikää yli 12 vuotta. Vauhti on edelleenkin huima ja täällä meidän rätille ominaiset pyörähdykset tulevat vauhdilla. Siellä niin kova kiire on tuolta kepeille, että ensin sieltä virhe ja sitten kieltäytyminen. Ja vielä pyörähdetään siellä keppien lopussakin. Upeasti hidastetaan ensin keinulle, mutta sitten ei rätti malta odottaa, että tuo keinu niin rauhallisesti sinne maahan tulee ja sieltä lentokeinulta virhe. Kontaktivirhe tuolta A:n loppupäästä. Vauhti on kova tällä 12-vuotiaalla Parson Russellin terrierillä. Putkesta tuppaa mennä ohitse, mutta ajoissa sieltä ohjaaja kuitenkin saa koiran kutsuttua. Nyt maaliviiva pitäisi löytää.